Kainalossani oli makuupussi ja toisella olalla pieni kassi, johon olin pakannut hammasharjan ja yhdet vaihtovaatteet. Seisoin Tallinnan sataman terminaalirakennuksen edessä ja mittailin uutta kotikaupunkiani. Oikeastaan odotin jonkin suuren tunteen paiskaavan ylleni. Sellaisen, josta kertomalla tylsistyttäisiin seuralaiseni sukujuhlissa tai vanhainkodissa vielä vuosikymmenien kuluttua. En tuntenut mitään. Kello oli 2 aamuyöllä ja satamassa oli hiljaista. Ne muutamat matkustajat, joiden kanssa olin jakanut parituntisen antiklimaattisen merimatkan, katosivat nopeasti pimeyteen. Tunnottomuus vaihtui pettymykseksi. Uusi elämä oli aluillaan, mutta mikään sieluni maisemassa ei antanut siitä vinkkiä. Yritin vielä hetken tuntea jotain muuta, vaikka pelkoa. Olin kuitenkin jaksanut vitsailla edeltäneet viikot siitä, kuinka uusi Tallinnan kirjeenvaihtaja kolkattaisiin jo satamassa. Ei kolkattu. Tarkkailin vielä hetken Tallinnan vanhan kaupungin valaistuja torneja. Viittilöin sitten taksin ja nousin kyytiin. Puolen vuoden kieliopinnot antoivat valmiuden puhua osoitteista sujuvasti. Lai Tänav, sanoin kuljettajalle ja odotin hänen haukkovan henkeä ihastuksesta. Turhaan.